Taas mennään. Ja tässä tällä kertaa aiheena geneerisyys Javassa, eli tällainen yleispätevän koodin rakentaminen. Eli ajatus on se, että me pystyttäisiin erottamaan pysyvät ja vaihtelevat asiat toisistaan. Eli halutaan uudelleen käyttää ne asiat, jotka pysyy samana ja johtaa uusia luokkia toteuttamalla erikseen sitten ne vaihtelevat asiat. Ja tälle tietysti oliopohjaisista kielistä löytyy erilaisia mekanismeja. Nämä nyt on sellaisia, että nämä pätee sekä Javassa että C++ssa ja jokseenkin PHP:ssäkin. Ja periytyminen on tyypillinen tällainen yleiskäyttöisyyteen liittyvä mekanismi. Eli jos meillä on joku ominaisuus, joka liittyy useampaan luokkaan, niin se toteutetaan yhden kerran siellä kantaluokassa, ja sitten asiat, jotka vaihtuu, niin ne toteutetaan siellä lapsiluokissa. Eli koiralla ja kissalla on molemmilla nimi, ne laitetaan sinne animal-kantaluokkaan, ja sitten kissa huutelee omalla tavallaan, ja koira huutelee omalla tavallaan. Tällähän se toimii. Mutta tässä on tietysti omat rajoituksensa, ja sitten on olemassa muitakin tapoja. Eli saliluokat perii sen kantaluokan rajapinnan ja toteutuksen ihan kokonaisuudessaan ja täsmälleen samanlaisena. Eli se, siihen pysyvään osaan kuuluu silloin näitä kokonaisia palveluita, eli metodeja, parametreina ja paluarvoinen. Mutta todellinen tarvehan ei aina ole tällainen kuitenkaan. Löytyisikö meiltä jonkunnäköinen muu metodi siihen? Eli ollaan itse asiassa törmätty tähän jo. Me ollaan käytetty tätä ArrayListiä. Tämähän on siis luokka. Ja se toteuttaa geneeristä ohjelmointia siinä mielessä, että se tieto, mitä se luokka sisältää, niin se voi olla kokonaislukuja, se voi olla stringejä, se voi olla koiraolioita, autoja, ihan mitä vaan. Se sama ohjelmakoodi siellä luokassa pystyy handlaamaan siis erilaisia tietotyyppejä. Perinteisesti, jos me nyt oltaisiin lähdetty tätä tekemään, niin me oltaisiin jouduttu luomaan erilliset. Meillä olisi joku pohjaluokka, abstraktiluokka, ArrayList, ja sitten meillä olisi ArrayList-integer, ArrayList-string, ArrayList-dog, ArrayList-ferrari ja niin päin pois. Mutta kun me tehdään tällaista geneeristä koodia, rakennetaan tällainen malli, niin sama koodi ajaa sen saman asian. Miten tämä nyt käytännössä sitten toimii? Eli mikähän ei estä meitä kirjoittamasta itse tällaisia vastaavia luokkia. Vastaavia luokkia, joissa me jätetään se joku tyyppi auki. Eli osa tai kaikki tyypit voidaan jättää auki. Eli tässä meillä on tällainen storage-luokka, jossa on jätetty kaksi muuttuja tyyppiä auki. Niitä kuvataan symboleilla T ja S. Se on yleinen tapa käyttää tuosta TSU-jutuista, samoin niin kuin for-silmukoissa IJKL, YMS. Eli nyt tällä luokalla on siis kaksi jäsenmuuttuja. Toinen on tyyppiä T ja toinen on tyyppiä S. Sitten meillä on tällainen default-rakentaja, joka ei nyt ota kantaa yhtään mihinkään, mutta sitten me voidaan antaa käyttää tällaista rakentajaa, jossa me annetaan kaksi parametria, toinen on tyyppiä T ja toinen on S. Mikään ei kiellä, että nämä parametrit voi olla molemmat vaikka stringejä. Silloinhan T ja S on sama. Sijoitetaan nämä saadut arvot tuonne jäsenmuuttujiin, ja sitten meillä on tällainen metodi, jossa me vaan tulostetaan nämä molemmat kentät. Ja tässä sitten luodaan kaksi oliota, tällainen storage, joka ottaa sisänsä integerin ja floatin, ja sitten tällainen, joka ottaa sisänsä stringin ja booleanin. Nämä kaksi oliota ei ole nyt samaa tyyppiä, ne on eri tyyppiä, ne on niin kuin eri luokasta luotuja, koska tämä toinen on luotu sellaisesta luokasta kuin storage, joka käyttää niin kuin integeria ja floattia, ja toinen sellaisesta luokasta, mikä käyttää stringiä ja booleania. Sitten niitä voidaan ihan, näitä olioiden luokkien jäsenmuuttuja voidaan käyttää ja tulostaa noiden arvot.
Eli ei sen monimutkaisempi operaatio. Se oli äsken noin geneerinen luokka. Mikään ei estä meitä tekemästä tämmöistä geneeristä metodia. Eli tässä esimerkissä jätetään tämä U merkitsee tätä, mikä on jätetty auki. Eli tämä on sellainen kuin add and return, joka saa sisäänsä U-tyyppisen muuttujan element. Sitten meillä on jonkunnäköinen collection, joka pitää sisällään U-tyyppisiä alkioita, ja sitten sinne lisätään se ja palautetaan se, eli paluutyyppi on myöskin tuo U. Geneeriset metodit voi olla staattisia tai ei-staattisia, ei sillä niin väliä. Muutama ohje tähän näin, eli ajatus on tietysti se, että se geneerinen koodi kääntyy, kun se tyyppiparametrin sijalle sijoitetaan todelliset tyypit. Eli jos tässä me toi U korvataan joka puolella intillä, niin silloinhan se pitäisi edelleen toimia. Sitten tietysti, jos siellä jossain metodissa tehdään vaikka vertailuja, niin parametrihan tulee olla sellaisia, että niitä voidaan verrata esim. Pienempi kuin operaattorilla. Ja tietysti se voi aiheuttaa ongelmia. Ja jos me kutsutaan sieltä niinku auki jätetyn tyypin kautta jotain olion metodia, niin silloinhan me voidaan käyttää ainoastaan niiden auki jätettyinä tyyppeinä sellaisia olioita, joilta se kyseinen metodi löytyy. Ja tässä on tietysti hyvä tehdä jonkunnäköinen dokumentaatio, eli mitä ne tässä tuut siellä merkkaa. Ja ajatus on tosiaan tehdä sellainen koodi, että se vaatii siltä tyyppiparametriltaan mahdollisimman vähän, eli esimerkiksi pyritään välttämään sitä, että siellä tehdään jotain vertailua, koska se rajaa sen tyyppiparametrin käyttöä. Totta kai me voidaan tehdä luokka, jossa me tiedetään, että se on tehty ainoastaan numeroille, joten silloin me voidaan siellä käyttää sellaisia operaatioita, että se tiedetään, että se on vain numeroille. Tai sitten me on sellainen geneerinen luokka, joka käyttää vain animal. No se ei nyt ollut kovin hyvä esimerkki, koska silloin me voitaisiin käyttää animal-luokan, mutta sanotaan vaikka niinku eläviä olioita, eli fauna-kunnan juttuja. No sekään nyt ehkä toiminut. Olen hiljaa. No se oli siinä. Katsotaan tähän jotain koodin tynkää. Eli tehdään nyt ihan vaan simppeli, lisätään tänne luokka pair ja sitten vaan sinne jätetään kaksi tyyppiä auki, eli S ja T. Ja tämä nyt menee ihan tuon periaatteessa tuon esimerkin, kun mulla oli kalvoillaan sen mukaan. Eli meillä on nyt privaattimuuttuja S, jonka tyyppi on S. Ja sitten meillä on myöskin T, jonka tyyppi on T. Eli me ei nyt sitten tiedetä, mitä nämä on. Tehdään sen rakentaja. Ja se saa nyt parametreinaan sitten T. Siis S ja T. Ja jotta saataisiin noin sitten sijoitettua, niin tietysti tuolla tissillä päästään tuohon S ja sinne sijoitetaan S ja tuonne T:hen sitten sijoitetaan tuo saateparametri T. Tässähän nyt siis voisi tietysti käyttää vaikka minkä näköisiä muuttuja nimiä. Että laitetaan tähän nyt ihan selkeyden vuoksi, että nämä on nyt fuu. Jos se nyt mitään selkeyttä ei tarvitse rajoittua noihin T ja S-nimiin. Tehdään sitten tänne myös
metodi, jolla me saadaan printattua nämä ulos, eli tällainen print values. Se ei saa mitään parametria, eikä se palauta mitään, se vaan yksinkertaisesti tulostaa nämä kaksi arvoa. Nämä koko ajan sitä teetä nyt tunkemassa sinne ensin. Tässä ensin ja sitten hirveätä typoilua täällä. Noin. Eli nyt meillä on periaatteessa tää, tällainen luokka, jossa me on jätetty auki noita parametreja. Sitten me voidaan tässä nyt simppelisti ensinnäkin vaikka laittaa tuo pois, tota me ei nyt tarvita yhtään mihinkään. Se on ollut ja mennyttä. Tehdään tässä vaan tota kaksi oliota vaikka. Nämä on nyt siis erilaiset oliot tänne syötetään. Vaikkapa tota integer ja koira. Sitten tälle toiselle pair oliolle annetaan sitten vaikka float ja string. Eli nämä toimii. Tässä tulikin laitettu kaksi. Tämä pitäisi toimia, katsotaan mitä tapahtuu. Jeps, eli ohjelma tulosti nyt sitten tota tämän ensimmäisen arvon 2 ja 0 ja toisen tota 3,33 ja 0. Sitä voidaan nyt sitten jäädä miettimään, että miksiköhän ne on 0. Se syyhän löytyy tästä näin, eli tota S on foo ja T piti olla T ja nythän se saattaisi olla niinku saattaisi olla sellainen, mikä se piti olla. Eli nyt tuli sieltä 2 doge ja 3,33 ja tota foobar, eli se string. Typot korjattu. Ja tämä oli tässä. Eli näin toimi simppelimmillään tuo geneerinen koodi.